Kiitoksia, kun olemme saaneet olla täällä kanssanne täällä Finspongin työkeskuksessa ja tavata teitä, jotka useimmat jo hyvin pitkään olette täällä Ruotsissa eläneet ja asuneet. Ja iloita teidän kanssanne siitä, että Herra on uskollinen ja hyvä. Hän on pitänyt teistä huolta ja tekee sillä tavalla vastakin. Eilen illalla noissa seuroissa siinä joku puheenvuoron yhteydessä jäi miettimään sitä, että kun se suomalaisen muutto tänne Ruotsiin on ihan oma lukunsa ja asiansa ja elämä sitten täällä ja vähän koti-ikävää, kotimaan ikävää ja sitten kuitenkin perhe, ehkä lapset ja lastenlapset täällä ja sitten onko sitä nyt sitten, kuuluuko sitä Suomeen vai kuuluuko sitä Ruotsiin, että mikä tässä oikein on. Vai onko sitä sitten parhaimmillaan siinä laivalla matkalla Suomeen tai matkalla Ruotsiin, niin olisiko sitten tällaiselle jotenkin helpompi olla tällainen taivaan kansalainen tässä maailmassa, kun jos hän tuntee, että hän ei oikein kuulu tänne eikä tänne, niin eikö sellainen ole juuri Jumalan lapsen tunto tässä maailmassa, että tämä ei ole meidän pysyvä kaupunkimme ja ei ole meidän pysyvä maamme, kotomaamme täällä, vaan me etsimme tulevaa ja kilvoittelemme sitä kohti. Ehkä tällaisesta siirtolaisuudesta voisi olla tällainenkin siunaus ja hyöty, että osaa sitten paremmin suuntautua taivasta kohti. Ajattelin, että tässä Raamattu-hetkessä ottaisimme esille Raamatun viimeisen kirjan, ilmestyskirjan. Ja tämä erityisesti sen takia, että opetuslapsi Johannes lienee ollut 12 apostolista ainoa, joka eli korkean ikään. Ja jos perimätiedot ovat oikein, niin kaikki muut apostolit kohtasivat väkivaltaisen, siis marttyyrikuoleman uskonsa tähden. Heistä muuten ensimmäisenä Johanneksen veli. Muistatte Sebedeuksen pojat, Jaakob ja Johannes. Heistä tuli Jeesuksen opetuslapsia ja seuraajia. Niin näistä veljeksistä Jaakob ensimmäisenä apostoleista kohtasi uskonsa vuoksi marttyyrikuolema. Tästä kertoo apostolien tekojen 12. luku. Herodes Agrippa ensimmäinen oli saanut hallinta-alueekseen myöskin Jerusalemin juuri vuonna 41 jälkeen vapahtajamme syntymän. Ja hän miellyttääkseen juutalaisia ja saadakseen asettumaan nämä levottomat olosuhteet siellä Jerusalemissakin, niin hän niin kuin liehitteli näitä. Hän noudatti juutalaisia hurskaustapoja, jossain määrin ainakin. Ja sitten hän otti kiinni vangitutti Jaakobin. Minä luulen, että hänellä tapahtui sellainen erehdys siinä, että
tiesi, että se Jerusalemin sen alkuseurakunnan johtaja on Jaakob. Ja ehkä hän ajatteli, että kun hän ottaa seurakunnan johtajan ja hoitaa hänet pois päiviltä, niin se koko seurakunta saa sellaisen iskun siitä, että tämä nasaretilaisen liike saadaan tukahdutettua. Sehän lähti tavattoman voimakkaasti kasvuun jo silloin ensimmäisenä helluntaina heti pian Herramme taivaaseen ottamisen jälkeen, siis parissa kolmessa kuukaudessa Jerusalemissa pelkästään oli jo tuhansia Jeesuksen seuraajia. Ja se liike kasvoi hyvin ällistyttävän voimakkaasti. Että kun sitten 10 vuotta myöhemmin, 41, niin siellä oli jo kymmeniä tuhansia kristittyjä. No ehkä se saataisiin tukahdutettua. Ja niinhän vangitutti Jaakobin ja mestautti hänet. Mutta se Jaakob ei ollutkaan seurakunnan johtaja. Nimittäin hyvin pian Jerusalemin seurakunnan johtajaksi tuli Jaakob. Kyllä, mutta Jaakob Herran veli, joka johtikin sitten taidollisesti 30 vuotta Jerusalemin seurakuntaa. Siis Herran veli Jaakob. Jeesuksella oli veliä ainakin 4, luetellaan nimeltä, ja sitten olivat vielä sisaret, joita heiltäkin on vähintään 2, koska heistä puhutaan monikossa. Oliko enemmänkin, emme tiedä. Ja Herran veljistä Jaakob tuli kristityksi, ja kyllä apostolien teot kertoo, että nämä muutkin veljet olivat alkuseurakunnassa mukana. No joo, mutta siis Johanneksen veli Jaakob kohtasi päiviensä lopun silloin vuonna 1941. Ja jos muistatte, niin näiden poikien äiti, kun äidit yleensä pitävät poikiensa puolta, ja toisen evankeliumin mukaan heidän äitinsä, Salome rouva, Marian sisar, siis Jeesuksen äidin Marian sisar, Salome rouva, niin puhui poikiensa puolesta, että sitten kun se Kristuksen se valtakunta tulee, niin olisiko mahdollista, että nämä meidän pojat sais siellä tärkeät asemat. Ja olla siellä niin kuin vallankäytön lähellä. Toisen evankeliumin mukaan pojat itse, Johannes ja Jaakob, puhuivat tästä. No muut opetuslapset suuttuivat ja närkästyivät tällaista räikeää pyrkyryyttä. Ja Herra vastasi niin kuin vastasi, että hän ei jaa niitä paikkoja. Ja joka teistä haluaa olla suurin, niin hän olkoon muiden palveli. Niin olen joskus ajatellut, että ensimmäisenä sitten näistä lähti Jaakob marttyyrinä. Kun hän tulee sinne Herransa luo, niin ehkä hän asettuu siihen Herransa viereen. Sitten muut apostolit vuoron perään kohtasivat saman kohtalon. Ja sitten viimeisenä tulee Johannes, täyttää sen ympyrän Herran ympärillä ja tulee sitten siihen mestarinsa toiselle puolelle. No, käykö tällä tavalla? Se nyt oli vain mielikuvitusta. Johannes eli siis korkeaan ikään, ja kun hän lähtee Jerusalemista, apostolit on kaikki lähtivät sieltä sitten. Herran veli Jaakobkin kohta, hän on loppuun asti Jerusalemissa vuonna 62, siis johdettua seurakuntaa 30 vuotta. Hänkin siellä kärsii marttyyrikuoleman Jerusalemissa. Mut
tai siis apostolit hajaantuvat eri puolille. Johannes matkustaa ilmeisesti Jeesuksen äiti Maria mukanaan, niin Efesoon, jossa oli seurakunta, joka kasvoi myös voimakkaasti, erityisesti siinä 50-luvun tai alkaessa 40-luvun lopussa, 50-luvun alussa. Ja siellä Efesosta käsin sitten Johannes myöskin tukee näitä tai nykyisen Turkin alueella sijaitsevia seurakuntia, joista ilmestyskirja kertoo meille. Efeso oli sellainen puolen tai 200-300 000 asukkaan kaupunki, jonne seurakunta syntyi ja kasvoi apostoli Paavalin työn hedelmään. Sitten Johannes tulee sinne, kun Paavali vapautuu Rooman vankeudesta vuonna 62, niin hän asettaa Timoteuksen Efeson seurakunnan piispaksi. Joten siellä Timoteuksella on vahva tuki, kun siellä apostoli Johannes on hänen työtoverinaan ja kantaa huolta näistä seurakunnista. Kun sitten tullaan ensimmäisen vuosisadan loppupuolella, 90-luvulla, puhkeavat taas kristittyjen vainot keisari Domitianuksen aikana muun muassa, ja Johanneskin, en tiedä oliko, nauttiko hän kuitenkin sellaista kunnioitusta ja arvolta antoa myös ulkopuolisten taholta, en tiedä, jostakin syystä hän ei kuitenkaan joudu teloitettavaksi näissä vainoissa. Hänet siirretään Patmoksen vankisaarelle. Se on vaihtoehto tälle kuoleman tuomiolle. Ja siellä Patmoksen saarella hän saa sitten nämä ilmestyskirjan näkynsä. Ja hänet vielä sitten sieltä Patmoksestakin kyllä vapautetaan ja hän saa palata Efesoon. Hän näkee varmaan vielä sen Timoteuksenkin marttyyrikuoleman tammikuussa 97 ja sitten Johanneksenkin aika tulee. Jos ajattelemme, että hän oli opetuslapsista nuorimmainen, ehkä syntynyt sanokaamme kymmenkunta vuotta Jeesuksen jälkeen, eli noin vuoden 4 paikkeilla. Ja jos hänen elämänsä päättyi 90-luvun loppupuolella, niin hän oli yli 90-vuotias sitten kuollessaan. Monta kertaa Johannes sai kuulla tämän kristittyjen kysymyksen, erityisesti vainon aikoina, kuinka kauan, kuinka meidän käy. Ja Johannes saa sitten vastauksen näissä ilmestyskirjan näyissä. Ja nyt me poimimme joitakin kohtia ilmestyskirjasta siinä määrin, kun meillä on aikaa käytettävissä. Kuinka meidän käy? Sehän on myös hyvä kysymys meillekin. Voisi sanoa, että Raamattu on tällainen kriisikirja. Milloin kokonainen kansa, ennen muuta valittu kansa Israel, on kriisissä, milloin taas yksityiset ihmiset ovat kriisissä. Mutta melkein aina, kun luemme Raamatusta ja kohtaamme ihmisiä siellä, niin heillä on joku kriisi päällä. He ovat tällaisessa kohdassa ja sitten he tulevat Jeesuksen luo. Kriisi tarkoittaa tämmöistä taitekohtaa, murrosta, käänteen tekevää muutosta. Se voi johtaa johonkin hyvään, se voi johtaa johonkin huonoon. Yhtä hyvin vaikkapa lottovoitto voi olla elämälle kriisi, kuin sitten taas konkurssikin. Yhtä hyvin voi johtaa tällaiseen kriisiin. Hyvä avioliitto voi joutua yhtäkkiä kriisiin vaikkapa puolison uskottavuuteen. Jollekin koko liitto on yhtä kriisi.
Kriisille on ominaista, että tulee sellainen ahdistus, kuinka minun käy. Ja sitten on se rajallisuuden tunto, että en itse voi ratkaista ja hallita asioita. Jokainen kohtaa kasvu- ja kehityskriisejä joka tapauksessa. Ne on käytävä läpi. Niitä ei voi ohittaa. Voi seistä rinnalla tai tukea toista, mutta ei auttaa toista pois. On käytävä läpi. Meidän Herramme tuli tähän ihmisen kriisiin. Hän tuli jakamaan tämän kärsimyksen osan kanssa. Ilmestyskirja kertoo meille, mitä tuossa on, kuinka meidän käy. Voisi sanoa ehkä tiivistetysti näin, että meillä annetaan kaksi vastausta. Ikään kuin kaksi todellista rohkaisua, lohdutusta ja apua meidän elämäämme. Toinen on Jeesus ja toinen on taivas. Et näiden kahden kanssa meitä rohkaistaan eteenpäin ja kohtaamaan ne kriisit, joihin joudumme, ja kohtaamaan tulevaisuuden ja käymään eteenpäin. Siis jos emme saa vastauksia kaikkiin kysymyksiin, ei kristityilläkään ole vastauksia kaikkiin kysymyksiin, mutta me osoitamme häntä, jolla on Jeesus. Ja kaikki se, mitä tässä elämässä sitten kohtaakin, joka jää meille salaisuudeksi ja kysymykseksi ja niin edelleen, niin yhden vastauksen me kuitenkin saamme. Se on taivas. Raamattu on tällainen kriisikirja. Jotkut pitävät sitä vaikeanakin ilmestyskirjaa, ja varmasti näin onkin, mutta meillä on hyvin lohdullinen jae jo siinä ilmestyskirjan alussa. Se on se ensimmäisen luvun kolmas jae. Autua se, joka lukee. Ja autua ne, jotka kuulevat tämän profetian sanan. Ottavat vaarin siitä, mitä siihen on kirjoitettu, sillä aika on lähellä. Siis ei sanota, että autua se, joka ymmärtää ja osaa selittää tämän ja niin edelleen, vaan autua se, joka lukee. Ja autua ne, jotka kuulevat tämän profetian sanat. Tämänkin sanan rohkaisemana niin käymme ilmestyskirjaan, ja toivon, että rohkaistutte myös sitä lukemaan, koska se on aivan erityisellä tavalla myöskin vastaa meille, kuinka meidän käy. Poimin joitakin kohtia nyt ikään kuin johdattaakseni tähän ilmestyskirjaan meitä. Se ensimmäinen vastaus on Jeesus, ja se toinen oli se taivas. Tästä ensimmäisestä, jota joskus sanotaan Juudan jalopeuraksi, Juudan leijonaksi, katselemme viidettä lukua tässä ilmestyskirjassa. Siinä viidennessä luvussa Johannes valmistautuu näkemään vastauksen suureen kysymykseen. Jakeessa 5, älä itke, katso, jalopeura Juudan sukukunnasta on voittanut. Meille esitellään siis voittaja. Siis se sellainen, joka niin kuin voittaa viime taistelussa, ja ainoa, joka on voittaja. Juudan jalopeura. Ja kun Johannes valmistautuu näkemään tämän Juudan jalopeuran voittajan, mitä hän näkee? Vanhinten keskellä seisoi karitsa. Teurastettu karitsa. Ikään kuin teurastettu. Taivasten valtakunnan voiman symboli, teurastettu karitsa.
Kun Jeesus kerran puhui hyvin suorasukaisesti paholaisesta saatanasta siellä Johanneksen evankeliumin 8. luvussa, hän sanoi, että saatana on toisaalta murhaaja ja toisaalta valheen isä. Siis aina siellä, missä paholainen on työssä, vaikuttaa ja niin edelleen, siellä aina tavalla tai toisella on mukana väkivalta ja valhe. Väkivalta ja valhe kulkevat aina saatanan töiden niin kuin matkassaan mukaan. Tälle vastakohtana taivasten valtakunnan voima on teurastettu karitsa. Siis kaikki valtias Jumala jostakin syystä ei käyttänytkään sitä kaikki valtiuttaan ja voimaansa. Mekin olemme monesti odottaneet, että hän puuttuisi asioiden kulkuun. Että hän antaisi äänensä kuulua, että hän töräyttäisi oikein kunnolla salamoiden leiskuessa ja niin edelleen. Olemme pyytäneet, olemme odottaneet, mutta näin hän ei kuitenkaan jostakin syystä toimi. On teurastettu karitsa. 29 kertaa muistaakseni ilmestyskirjassa käytetään Jeesuksesta tätä ilmaisua. Kuitenkin 5. luvussa huomaamme, että tämä teurastettu karitsa, jalopeura, niin hän kuitenkin hänestä sanotaan, että siinä, että hänellä on jakeessa 6-7 sarvea. Se 7, niin kuin tiedätte, on tällainen täydellisyyden luku. Eli se 7 sarvea merkitsee täydellinen voima. Hänellä kuitenkin on täydellinen voima. 7 silmää, eli kaiken näkemistä. Mitään ei tapahdu hänen tietämättänsä. Hän näkee kaiken. 7 henkeä. Hän on kaikkialla läsnä oleva. Hänen henkensä, pyhä henkensä, Jumalan henki. Näin kuitenkin tästä karitsasta, teurastetusta karitsasta meille kerrotaan, vaikka me ihmissilmin emme näitä näkisikään. Jumalan voima ikään kuin kätkeytyy tähän heikkouteen, jotta uskolle jäisi tila. Ja mikä voisi olla paremmin kätkettynä inhimilliseltä viisaudelta kuin vastakohtansa. Jumalan voima kätkeytyy tällaiseen heikkouteen ja uhriin. Se antaa itsensä toisten hyväksi ja toisten puolesta. On merkille pantavaa, että Jeesus esimerkiksi niin ei käytä tätä yliluonnollista, jumalallista voimaansa koskaan esimerkiksi oman perheensä hyväksi taikka omaksi hyväkseen, välttääkseen jotakin häneen kohdistuvaa kurjaa, ei oman mukavuutensa hyväksi tai rikkauden tai tällaisen hankkimiseksi. Siis kaikki valtias ei käytä voimaansa näin. Kun hän kävelee veden päällä, hän tekee sen kuitenkin vain kerran. Jos meillä olisi tällainen voima, niin me varmaankin järjestäisimme monta näytöstä. Tai kun hän herättää Lasaruksen kuolleista, niin entä ne muut sisaret ja isät ja äidit ja niin edelleen, jotka surevat kuolleita poikia ja tyttäriä tai veliä ja siskoja? Miten he? Hän, jolla on valta ja voima kutsua Lasarus haudastaan, tekee sen kuitenkin vain kerran ja kaksi tai kolme kertaa.
välissä roikkuu ristillä. Pilkkaajat sanovat, että kutsukoon nyt sitten Jumalaa apua. Jos hän näyttäisi nyt voimansa, astuisi alas ristiltä, me uskoisimme. Mutta hän ei astunut alas ristiltä. Ei häntä naulat siellä ristillä pitäneet. Rakkaus piti hänet siellä ristillä. Siksi me uskomme häneen, koska hän ei astunut alas ristiltä, vaan antoi itsensä meidän puolesta. Vasta lopussa. Siellä ilmestyskirjan lopussa kahteen otteeseen muistaakseni tästä teurastetusta karitsasta käytetään sanoja Herra Jeesus. Lopussa siellä on Herra Jeesus. Me elämme nyt tällaista kohtaa, jossa tämä Jumalan voima tällä tavalla kätkeytyy heikkouteen. Ja me kristityt myöskin opettelemme Herraamme seuraten siihen samaan. Voiko sanoa näin, että meitä opetetaan luottamaan. On huolenpito, on kaiken tarkoitus ja meitä odotetaan kotiin. Mutta nyt on aika, jolloin meitä opetetaan luottamaan. Mutta katsomme vielä sitä viidettä lukua pikkuisen. Se alkaa näin. Minä näin valtaistuimella istuvan oikeassa kädessä kirjakäärän, sisältä ja päältä täyteen kirjoitetun 7 sinetillä lukitu. Hyvät ystävät, tämä yltä päältä, sisältä ja päältä täyteen kirjoitettu kirjakäärä on maailman historian tapahtumien vertauskuva. Siinä ovat kaikki suuret linjat ja suuret tapahtumat. Ja siinä ovat kaikki pienet asiat ja pienemmät tapahtumat meidän yksityisestä elämästämme. Siinä yltä päältä täyteen kirjoitetussa kirjakäärässä, siinä on koko ihmiskunnan historia ja siinä on sinun ja minun historia ja elämäntarina. Se, että se on valtaistuimella istuvan oikeassa kädessä, merkitsee sitä, että Jumalan kädessä on kaikki tämä. Hänen kädessään on sinun elämäsi tapahtuma ja tämän ihmiskunnan tapahtuma. Sattuma on suljettu pois. Sitä ei ole. Kaikki on valtaistuimella istuvan Jumalan oikeassa kädessä. Kun Johannes näkee tämän, hänellä on suuri kysymys. Minä näin väkevän enkelin, joka suurella äänellä kuulutti sen saman kysymyksen, joka Johanneksellakin oli mielessä. Toinen jae. Kuka on arvollinen avaamaan tämän kirjan ja murtamaan sen sinetit? Siis kuka avaa meille tämän kirjakäärän? Kuka avaa meille tämän maailman historian ja ihmisen elämän tarinan? Niin kirjakäärän. Me kysymme, miksi minä olen täällä? Mikä on minun elämäni tarkoitus? Se ei ole kohtuuton kysymys, jos ihminen täällä elää, että hän tekee tämän kysymyksen, että kun täällä olen, miksi ihmeessä olen täällä? Jos ennen kuolemaansa saisi vastauksen tähän kysymykseen, niin eikö se olisi aika kohtuullista? Et miksi täällä oikein olen? Tässä käy nyt niin kuin huomaatte, 4. tai 3. jakeen, ei kukaan taivaassa, eikä maan päällä, eikä maan alla voinut avata kirjaa. Ei avautunut tämä asia kenellekään. Minä itkin kovasti sitä, ettei ketään havaittu arvolliseksi
Jeesuksesi avaamaan kirjaa eikä katsomaan siihen. Jääkö siis semmoiseksi salaisuudeksi kaikki? Jääkö vaille vastausta? Elämme hetken ja sitten lähdemme pois. Mullaksi vain, ei mitään muuta. Lopulta sitten tämä maailmankaikkeus ehkä kuluttaa energiansa loppuun ja sammuu ja pimenee. Ja niin kuin sanoin, joku sammuttaa valot vai sammuttaako kukaan? Äänetön hiljaisuus, suuri kysymysmerkki. Tässäkö se kaikki oli? Mikä oli meidän pieni pistäytymisemme tässä maailmankaikkeudessa? Käytännössähän tänä päivänä moni elää tässä uskossa. Mitään muuta ei ole. Syökäämme, juokaamme. Kohtaan lähdemme pois. Mihin puu kaatuu, siihen se mahtuu. Siihen päättyy sitten kaikki. Vaikka sitä ei sanota näin voimakkaasti tai väkevä vahvasti, koska se tuntuu aika toivottomalta, kurjalta, niin käytännössä monen elämän usko on tällainen. Mullaksi vain ja sitten ei muuta. Ja elämä on tietysti sen mukaista sitten. Ja olen joskus miettinyt, kumman kuolema on surullisempi, köyhä vai rikkaa. Kun köyhä kuolee, niin paljon jäi saavuttamatta ja saamatta. Mutta toisaalta ei tarvitse jättää kovin paljon, luopua kovin paljon. Taas kun rikas kuolee, niin on surullista, kun kaikki mahdollisuudet olivat käytetty. Ja kuitenkin kaiken sen joutuu jättämään. Ei voi mitään. En tiedä. Mutta kun sanotaan, että niin kauan kuin elämää on toivoa, niin se on hyvin pieni toivo. Me tiedämme jo ennakkoon jokainen, että se toivo päättyy jonakin hetkellä. Elämä päättyy. Se toivo, jonka Jumala antaa, jonka Raamattu meille osoittaa, se on paljon suurempi. Emme me voi emmekä jaksa tyytyä näin pieneen toivoon. Me haluamme sen suuren toivon. Sen toivon, joka ylittää meidän surumme ja meidän menetyksemme ja jopa kuolemamme ja kantaa meidät toiselle puolelle rajaa. Se toivo sisältää senkin, että vaikka Jumala ei täällä anna meitä pysyvästi toisillemme, niin siellä hän antaa. Ja niin edelleen. Nyt ei saa tyytyä liian pieneen toivoon, kun tarjolla on valtaisa ja suuri toivo. Mutta avain. Siis se, mikä avaa meille tämän historian, se kirjakäärä. Tai meidän yksityisen elämämme vastaa meille siihen, että miksi olen täällä, niin yksi on, joka avaa sen. Ja sittenhän tämä kertoo, tämä jae 5, että yksi vanhimmista sanoo, hän voi avata kirjan. Hän avaa nämä kysymykset. Siis Jeesukseen on niin kuin elämän koordinaatti ristiasetettava. Muutoin harhailu on loputon. Ja lopulta jää hiljaisuus ja suuri kysymysmerkki. Ei vastauksia. Mutta kun häneen asetamme tuon elämämme koordinaattiristin, kun kohdistamme katseemme häneen, hänessä ja hänen kauttaansa avautuu meille koko tämä ihmiskunnan historia ja myös meidän oma elämämme siinä mukana. Meidän elämämmekin asetetaan sellaiseen suureen kokonaisuuteen, jossa sillä on paikka. Se loksahtaa niin kuin siihen kohdalleensa. Sen takia Raamattukin on sana kirja Kristuksesta ja ilmestyskirja on tällainen kristuskeskeinen kirja. No tämä on niin kuin tämä lähtökohta. Hän avaa. Kristus avaa. Ja ellei hän
Ole se, johon katsomme, joka saa avata sen, niin kysykää ihmisiltä, mitä heille jää, mitä heillä on. Siis joskus ihmettelee sitä, että kun uskovaisellakin on ihan riittävästi, että miten hän niin kuin jaksaa elää ja kohdata ne kaikki asiat. Ja hänellä on sentään tämä usko ja sen avaamat näköalat ja tämä ihmeellinen toivo ja niin edelleen. Kuinka ihmeessä selviävät, jaksavat ja pysyvät elämässä kiinni sellaiset, joilla ei ole tätä uskoa, ei ole tätä toivoa. Heidänkin on selviydyttävä. Siis kyllä Jumala pitää huolen omista lapsistaan, mutta kuka pitää huolen niistä muista? Tämän kanssa lähdetään liikkeelle. Siis tämä on se toinen niistä suurista vastauksista, jonka meille antaa Jeesus. Ja hän avaa. Hän avaa sitten kaiken muun. No Johannes katselee oikeastaan tässä ilmestyskirjassa niin kuin kolmesta näkökulmasta tätä historiaa. Ne kysymykset ovat, kuinka käy ihmiskunnan. Toisekseen, kuinka käy seurakunnan, ja kolmanneksi ovat sitten taivasnäyt, mitä on taivas. Valoa näihin kysymyksiin tulee kolmelta, tai se valo ikään kuin valaisee kolmea tahoa tässä. Siinä ovat Vanhan testamentin profeetat, siinä on Johanneksen oma aika, ja sitten siinä on tulevaisuus, eli meidän aikamme. Kaikki näihin ilmestyskirja luo valonsa ja kun se tekee nämä kysymykset. Johannes oli jo kirjeessään kirjoittanut, että nyt on viimeinen aika. Siis Jeesuksen ylösnousemukseen, taivaaseen korottamisen, helatosta ja hänen toisen tulemisensa ja maailmanhistorian päätöksen välistä aikaa Raamattu sanoo viimeiseksi ajaksi. Me olemme tässä viimeisessä ajassa. Kun sitten ilmestyskirjaa jatketaan tästä eteenpäin, siitä luvusta 6 ja sinne 18 lukuun, niin ilmestyskirja kuvaa tämän maailman tätä viimeistä aikaa. Niin se kuvaa sitä monta kertaa. Alusta loppuun yhä uudestaan. Ja tämä auttaa ilmestyskirjan lukijaa, että hän huomaakin, että se kirja ikään niin kuin menee yhden kerran vaan kuvaa alusta loppuun, vaan se kuvaa maailmanhistorian viimeisen ajan alusta päätökseen monta kertaa. Ne ovat 7 sinettiä, jälleen tuo 7 kertoo meille, että se ne sineetit kuvaavat tapahtumat alusta tai Herranne helatorstaista Herran jälkeen sinne suureen loppupäätökseen. 7 sinettiä kuvaavat koko tuon ajan. Sitten alkaa niin kuin taas alusta, vähän niin kuin aallot lyövät sinne rantakiviin niin kuin uudestaan ja uudestaan. Pasuunat, 7 pasuunaa. Taas kuvataan ihmiskunnan vaiheet niin kuin alusta päätökseen. Sitten ovat ne 7 merkkiä ja sitten on vielä 7 vihanmaljaa. Kaikki on 7. Näin ainakin niin kuin 4 kuvataan tämä viimeinen aika alusta päätökseen. Ja sitten näissä väleissä on aina välissä taivasnäky. Se on varmaan tarpeellinen senkin takia, koska niissä on niin paljon sellaista raskasta ja kurjaa ja kauheata, että kestetään ja jaksetaan, kun välissä aina katse suunnataan sinne taivaaseen. On välissä aina taivasnäky ja sitten taas katse alaspäin, mitä täällä tapahtuu.
No sitten kun näitä yksittäisiä, vaikkapa sinettejä, nyt kun ne ovat ensimmäisenä tuossa kuudennessa luvussa, tarkastellaan, niin kuin, mitä ne sisältävät, niin siinä on sitten Raamatun selittämistä ja ymmärtämistä, ehkä monenlaistakin, mutta katsotaanpa nyt vaikka kuudetta lukua, siinä se alkaa. Karitsa avasi yhden niistä seitsemästä sinetistä. Ja siitä seuraa sitten se, että kakkosjaluussa kuusi tuli valkea hevonen ja sen selässä istuva. Ja hän lähti voittajana voittamaan. Toinen sinetti avataan jakeessa kolme luvussa kuusi. Ja sieltä lähti tulipunainen hevonen ja sillä ratsastaa. Kolmas sinetti jakeessa viisi avattiin. Ja musta hevonen lähti liikenteeseen. Ja sitten karitsa avasi neljännen sinetin ja sieltä lähti hallava hevonen tämän 38 käännöksen ilmaisuna, hallava hevonen. No Raamatun selittäjät varsin laajasti ovat ymmärtäneet, että nämä hevoset ja ratsastavat, siis punainen ja musta ja hallava, niin ne kuvaavat ihmiskunnan näitä vitsauksia. Tuli punainen sota ja musta sitten tällaista vakavaa sairautta. Tulee mieleen vaikkapa Ebola tai joku tällainen rutto. Ja sitten tämä tai hallava hevonen. Niin sitten nälkä, vai oliko ne toisinpäin, sota, sairaudet ja nälän hätä. Siis nämä ihmiskunnan vitsaukset, jotka Raamatun mukaan eivät vähene, vaan saattavat vielä voimistuakin Herran tulemisen edellä. Mutta tuo valkoinen hevonen, joka mainittiin ensimmäisenä, on tuottanut vaikeuksia sitten Raamatun selittäjille. Toiset ovat nähneet sen tämmöisenä valloittavana imperialismina, joka alistaa muita kansoja, mutta toisaalta se on hyvin tämmöinen myönteinen voittaja, joka lähti voittamaan, sillä annettiin seppeleen. Niinpä Raamatun tutkijat ovat myös ymmärtäneet sen tarkoittavan evankeliumin voittokulkua. Siis samaan aikaan, kun on näitä tällaisia kauheuksia, niin kuitenkin samaan aikaan evankeliumi menee voimakkaasti eteen. Se valkean hevosen matkassa. Ja vaikka meillä nyt täällä Ruotsissa ja Suomessa ja Pohjolassa ja Euroopassa, niin kuin vanhassa kristikunnassa, niin mehän elämme semmoista väsymisen ja pensistymisen ja luopumisen aikaa. Meillä on evankeliumi ollut täällä satoja vuosia, on ollut meidän aikamme. Mutta evankeliumilla on myös kiire. Se ei jouda niin kuin loputtomasti viipymään samalla paikkakunnalla. Se menee eteenpäin, koska se pitää julistettavan kaikille kansoille ennen kuin se loppu tulee. Meidän aikamme on ollut ja ainakin tuntuu vähän siltä, että kun pilvi on ohi, niin sitten ei jää muuta kuin kuivuus ja keinokaste. Ja me elämme nyt tällaista kuivuuden keinokastelun aikaa. Herra, meitä armahtako. Mutta meidän on hyvä pitää mielessä, että näin ei ole kaikkialla. Että me niin väsy ja masennu. Evankeliumi menee voimakkaasti eteenpäin. Aasiassa, Afrikassa ja Etelä-Amerikassa. Siellä se on uusi. Nyt on heidän aikansa. Me saamme, näin on laskettu, joka päivä. Sisaret ja veljet, me saamme noin 37 000 uutta kristittyä siskoa ja veljeä joka päivä. Evankeliumi menee voimakkaasti eteenpäin. Me täällä voimme sitä haikeasti ajatella, mutta myös iloita ja rukoilla näiden maanosien puolesta ja evankeliumin eteenpäin menemisen puolesta. Ja samanaikaisesti me täällä joudumme kilvoittelemaan ehkä tämmöisen luopumuksen ja kuivuuden keskellä.
ollaksemme kuitenkin uskolliset loppuun saakka. Ymmärrämme, on ollut meidän aikamme, nyt on heidän aikansa. Evankeliumilla on kiire. Niin, että tämä valkoinen ratsastaja tai valkoinen hevonen ratsastajina voisi kuvata tätä evankeliumin voittokulkua. Katsotaanpas vielä pieni hetki sinettejä siitä kuudennesta luvusta. Siellä jakeissa 9-11 meille kuvataan hyvin mielenkiintoinen tämmöinen, sanon sitä välitilaksi. Kun karitsa avasi viidennen sinetin, näin alttarin alla niiden sielut, jotka olivat surmatut Jumalan sanan tähden ja sen todistuksen tähden, joka heillä oli. He huusivat suurella äänellä sanoen, kuinka kauaksi sinä, pyhä ja totinen valtias, siirrät tuomiosi. Ja niin edelleen. Heille annettiin jae 11. Pitkä valkoinen vaippa, ja heille sanottiin, että vielä vähän aikaa pysyisivät levollisena. Kunnes oli täyttyvä myös heidän kanssa palvelijansa ja veljensä. Marttyyrien kammottava luku. Tässä sinetin kohdassa meille kuvataan tällainen eräänlainen välitila. Siellä ovat muun muassa nämä uskon tähden surmatut marttyyrit. On joitakin tällaisia, jotka ovat tutkineet ja yrittäneet selvittää huolellisesti. Erään heistä mukaan 1900-luvulla, siis viime vuosisata, hän laski 26,5 miljoonaa uskon tähden surmattua. Siis viime vuosisadalla. Samainen arvioi, että nyt 2000-luvulla joka vuosi noin 500,000 kristittyä siskoja ja veljiä kohtaa marttyyrin uskonsa takia. Noin 500,000 vuosittain. Nämä marttyyrit tekevät tämän kysymyksen, kuinka kauan? Ja he saavat vastauksen vielä vähän aikaa. Vielä vähän aikaa on tämä odotuksen välitila. Siis viimeinen tuomio ei ole vielä tullut. Jumala ei vielä ole luonut uutta taivasta ja uutta maata. Iankaikkisuus ei siinä mielessä vielä ole alkanut. Mutta he ovat kuitenkin jo täältä kuolleet ja lähteneet. Tässä on se väli, tämä odotuksen tila. Sama kysymys tulee meitä vastaan, kun meidän omaisemme kuolemme. Kysymme, minne hän meni, missä hän nyt on. Sanotaan ehkä kauniisti, että pappa tai mummi pääsi nyt taivaaseen. No, emme sitä halua nyt torjua, mutta kuinka sitten Raamatun valossa on, niin muistamme, kun Herra puhui siitä rikkaasta miehestä ja Lasaruksesta. Se on yksi niitä kuvauksia, joissa Herra puhuu meille tästä. Niin siinähän oli tilanne se, että kun rikas kuoli tai Lasarus kuoli, niin välittömästi rajan toisella puolella. He ovat kuitenkin tietoisessa tilassa. Siis että ikään kuin kaikki ei kuollut. Tämä on yksi teologian haara, joka ajattelee näin, että kun ihminen kuolee, kaikki hänessä kuolee. Ja sitten kun Kristus herättää hänet, niin sitten ylösnousemuksessa aloitetaan ihan uudesta ja alusta. Mutta toinen on sitten se, että meidän ruumiimme maatuu maaksi, mutta Jumalan meihin antama elämän henki, se säilyy ja rajan toisella puolella olemme välittömästi tietoisessa tilassa. Uskossa kuolleelle se välitila, se odotus on jo autuuden iloa, koska hän tietää iäisen osansa. Hän jo. Se on jo lepoa ja rauhaa
Abrahamin helmassa, niin kuin Herra sitä kuvasi. Koska tietää jäi sen osansa. Ja toisaalta epäuskossa kuolelle se on jo tuskaa, koska hänkin jo tietää, mikä on hänen jäljen osansa, vaikka viimeinen tuomio ei vielä ole tapahtunutkaan. Eli tässä mielessä voimme ajatella, että kun ihminen ylittää rajan, hän tietää jo. Jokainen rajan ylittänyt tietää jo iäisen osansa ja sitä se sitten siellä on. Se on muuten mielenkiintoista, että mitä sillä esimerkiksi sillä rikkaalla miehellä, joka epäuskoisena täällä kuoli, niin oletteko huomanneet, minkälaiset asiat hänen mieleensä tulee? Kun hänelle selviää, että hänen oma tilansa ei ole enää autettava, niin mitkä asiat hän rukoilee? Hän rukoilee, että hän alkaa rukoilla veljensä puolesta. Lähetystyö tulee hänen mieleensä siellä, että lähettäkää joku. Siis tämmöiset asiat. Ajatelkaa, jos ne olisi tullut rakkaaksi ja tärkeäksi vaikkapa muutama tunti aikaisemmin, kun vielä oltiin täällä. Rukous, huutaminen Jumalan puoleen tai lähetyksen asia. No, olkoon ne meille rakkaita nyt, kun vielä meillä on tämä aika. Siellä se tuli 5 minuuttia liian myöhään nämä asiat mieleen. Sehän päättyy, jos muistatte vielä niin, että kun hän rukoilee niiden veljensä puolesta ja pyytää, että lähetystyöntekijät lähetettäisiin sinne viemään heille, ajatelkaa, hänkin oli sitä joukkoa, joka, hänkin oli niitä miehiä, jotka ajattelivat, että mihin puu kaatuu siihen se maata. Ja sitten kun hän ylittää rajan, niin hänelle selviää, että hänen uskonsa on ollut väärä. Ei se näin mennytkään. Kuinka monelle käy näin? Mutta sitten hänelle tulee mieleen sellainenkin asia, että jos joku kuolleista herätettäisiin ja tämmöinen vainaja menisi sinne velille puhumaan, nehän hätkähtäisi ja tajuaisi, että aijaa, että ikuisuus on totta ja sitten hän ainakin uskoisi, jos tämmöinen järisyttävä asia tapahtuisi. Ja silloin Herra sanoo, tai sanotaan, että eivät he usko, vaikka joku kuolleista menisi. Ja sanotaan, että heillä on Mooses ja profeetta. Kuulkoot heitä. Heillä on Jumalan sana. Kuulkoot sitä sanaa. Siinä on jo meillä kaikki. No joo, tässä kuvattiin tällainen odotuksen välitila. Ja tässä oikeastaan sanottu tämä meidänkin iso ongelmamme, kuinka kauan. Sehän on meillekin tämä aika semmoinen kipeä juttu, kun me olemme sidotut tähän aikaan. Eilinen on mennyt ja tulevaisuus on, ei ole vielä tässä meillä. Se on vasta tulossa. Jumala on luonut ajan, mutta hän ei itse ole sidottu aikaan. Niin kuin kirjailija ei itse ole siinä romaanissaan, vaikka hän on sen romaanin kirjoittanut. Siis Jumala ei ole kadottanut eilistä. Kun me ajattelemme vaikkapa, muistamme joku 40 vuoden takaisin asian, että silloin oli vilpillinen tai tein petoksen, niin ajattelen, että sitä ei tiedä kukaan ja siitä on 40 vuotta aikaa. Jumala näkee sinun tekevän niin nyt. Hän ei ole kadottanut eilistä. Me emme tiedä, minkälainen esimerkiksi meidän lähtömme täältä on, tapahtuuko se äkisti vai sairastammeko kenties. Mutta Jumalan ruudulla meidän lähtömme hetki on näkyvissä. Hän näkee koko suoran, koko matkan. Hänelle tulevaisuus ei ole vasta tulossa, vaan se on hänelle tässä ja nyt. Ja nyt me kysymme esimerkiksi, sanotaan vaikka Juudas Iskariot, josta tuli kavaltaja. Kun se oli jo Vanhan testamentin profeetoissa sanottu, niin oliko Juudaksen niin kuin pakko tulla kavaltajaksi? Hyvä kysymys, jota voi soveltaa moneen muuhunkin kohtaan. Pitikö tapahtua näin?
niin ajatellaan, että me olemme tänään täällä, niin emme me kuitenkaan sano, että sinun on pakko olla täällä. Sinulla oli mahdollisuus miettiä, jäätkö kotiin tai lähdet tyttären luo käymään tai muuta, mutta sitten päätit, että mennään Vismankiin. Siis sinulla oli tällainen vapaus ja käytit sitä. Mutta Jumala siinä omalla ruudullansa, hän näki, että sä tulet Finspongiin. Näin hän näki myöskin Juudaksen kohtalon. Ja silti Juudaksella ei ollut. Hänellä oli se valinnan mahdollisuus. Mutta Jumala näkee koko suoran ja koko matkan. Meille se avautuu palanen kerrallansa. Ja tässä on meidän yksi vaikeutemme, koska me haluaisimme, että Jumala puuttuisi asioiden kulkuun. Miksi hän sallii kaikenlaista Hitlerien ja Stalinien ja Maon ja tsunamien ja kaikkien tämmöisten tapahtujen ja niin edelleen. Ja, tai miksi minulla on tällainen sairaus, jota kohtaan. Ja me rukoilemme ja sitten me odotamme. Ja se odottaminen. Me haluaisimme, että Jumala puuttuisi heti ja ratkaisisi nämä asiat. Se odotus on meille sellainen, se aika on meille sellainen vaikea juttu. Niin se näytti olevan marttyyreillekin. Kuinka kauan? Ja heille sanottiin, vielä vähän aikaa. Nyt meidän aikamme on jälleen meillä ongelma. Ja... Ei, voi jatkaa. Vielä pieni hetki. Voi jatkaa, vaikka ja. Martin okei. Okay. No niin, täällä julistetaan evankeliumia. Kiitoksia. Tuolta kiinnitetään sitten vielä, poimitaan joitakin asioita, mutta jätämme nyt sinetit ja sittenhän siinä kun kuusi sinetti on avattu ja sitten niin kuin jännityksellä odotetaan sen seitsemännen sinetin avautumista luvussa 7, niin mitä tapahtuukaan? Se 7. sinetti jää sinne vielä avaamatta, mutta siellä tulee taivasnäky. Kiinnitän huomiotani siinä vaikkapa pariin kohtaan. Minusta on pappina ollut aina ahdistavaa, kun Jeesus sanoi, että on ahdas portti ja kaitatie. Ja vain harvat kulkevat siellä. Sitten on lavea portti ja lavea tie, avara portti ja monet ovat siellä. Siis tämä asetelma siitä, että niin vähän on niitä, jotka pelastuvat, kulkevat kaitaa tietä, ja niin paljon niitä, jotka kulkevat lavea tietä. Tämä asetelma on minusta ollut ahdistava, kun ajattelee myös Jumalan valtakunnan työtä ja kaikkea tätä. Ja meitäkin on täällä piskuinen lauta. Ja kuitenkin Raamattu sanoi, että Jumala tahtoi, että kaikki ihmiset pelastuisivat. Eikö tähän? En mä ole oikein löytänyt semmoista lohdutusta tähän. Mä olen kyllä ajatellut näinkin, että siis jos Jumala tahtoo, että kaikki pelastuisivat, joka ainoa pelastuisi, niin jos lavealla tiellä kulkee 10 ihmistä, niin hänelle, joka haluaa, että kaikki pelastuisivat, niin se 10 on liian monta. Se on paljon hänelle. Hyvälle paimenelle, joka on hyvä paimen, eli haluaa kaita kaikkia lampaat. Niin hänellä on paljon, jos lavealla tiellä on 10kin. Se on liikaa. Hänellä, joka ei halua kadottaa yhtäkään. No, ei se ole sitten kuitenkaan se antaa sitten. Ehkä kaikkein suurimman lohdutuksen on antanut tämä ilmestyskirjan 7:9 jae. Tämän jälkeen minä näin ja katsoin suuri joukko, jota ei kukaan voinut lukea. Kaikista kansanheimoista ja sukukunnista ja kansoista ja kielistä ja ne seisoivat valtaistumme edessä ja karitsan edessä puettuina pitkiin valkeihin vaatteisiin ja heillä oli palmut käsissään. Sittenkin oli suuri joukko, jota ei kukaan voinut lukea. Lohdutus, ainakin minun mielestäni tähän. Ahdistavaan kysymykseen, Herra, onko niitä vähän, jotka pelastuvat? Sittenkin suuri joukko.
Ja kun on tällainen suuri joukko siellä valtaistumme edessä, niin olisihan kiva kuitenkin tavata ja jotta sitten voitaisiin muistella Finspongin aikojakin ja tällä tavalla, niin eikö sovita, että vaikka se valtaistumme siinä vasemmalla puolella, tullaan sinne ja kohdataan siellä. Voisiko sitä tällä tavalla näin ajatella. Mutta siis kuusi sinetti on avattu, kaikki ne hurjat asiat. Seitsemäs on vielä avaamatta ja kun odotimme sitä, niin tuleekin väliin taivas näkyy. Miten lohdullinen? Suuri joukko, jota ei kukaan voi lukea. Olisiko siinä joukossa kuitenkin meidänkin tyttöremme ja poikamme? Ja olisiko siinä rakas puolisomme ja olisiko siinä ja niin edelleen, kun oli suuri joukko, jota ei kukaan voinut lukea. Toinen välähdys vielä tuosta taivasnäystä, joka tähän väliin siis tuli, on tuo jae 14 vaikkapa. Kun siinä 13 jakeessa kysytään, keitä ovat nämä pitkiin valkeihin vaatteisiin, mistä he ovat tulleet. Ilmestyskirja ei niin kovin paljon kuitenkaan kerro meille, että ketä siellä on. Mutta se kertoo sen samalla tavalla kuin profeetta Jesajakin siellä Jesajan kirjan luvussa 33 ja 24. Siellä sanotaan näin, että kansa, joka siellä asuu, on saanut syntinsä anteeksi. Tämmöinen joukko, tämmöiset ihmiset siellä on. Ja nyt ilmestyskirja vastaa samalla tavalla vähän kuin profeetta Jesajakin sanoi, Herra, niin sinä tiedät sen. Nämä ovat ne, jotka siitä suuresta ahdistuksesta tulevat ja ovat pesseet vaatteensa ja valkaisseet ne karitsaveressä. Siis ketkä pääsevät perille? Jesaja sanoi, kansa, joka siellä asuu, on saanut syntinsä anteeksi. Ilmestyskirja kertoo meille, nämä ovat ne, jotka tulevat siitä suuresta ahdistuksesta. He ovat pesseet vaatteensa ja valkaisseet ne karitsan veressä. Heillä on siis kaksi suurta aata, ahdistus ja arvo. Kaksi ristiä on tullut heille rakkaaksi. Jeesuksen risti Golgatalla, jossa heidän syntinsä sovitettiin. Ja se matkaristi, jonka Herra näki hyväksi antaa heidän kannettavakseen. He tulevat suuresta ahdistuksesta. Herra ei antanut sitä matkaristiä heidän kannettavakseen siksi, että heidän matkansa pysähtyisi siihen. Vaan juuri sen tähden, että heidän matkansa suuntautuisi kotimaahan. Siis hän tietää, miltä suunnalta ja millä voimalla sen tuulen pitää puhaltaa, että meidänkin purtemme ohjautuisi kotirantaan. Sellainen on se matkaristi, jonka Herra näkee hyväksi antaa meille, että pääsisimme perille. Ei siksi, että matkamme tyssäisi siihen. Tällaista joukkoa, kaksi rakasta ristiä, Golgata-ristiä, Herran hyväksi näkemä matkaristi. Kristityn ilman ristiä ei Herra olla anna, laulettiin opiskelija aikoina. Opiskelijakaverille, joka oli avioitunut. Joo. Kristityn maristia ei Herra olla anna. No joo. Mutta sitten tämä seitsemäskin sinetti avataan. Ja sieltä avautuukin seitsemän pasuunan näky. Siihen siirrytään sitten siinä kahdeksannessa luvussa. Ja niin edelleen siis. Nämä seitsemän sinettiä, pasuunaa, merkkiä, vihamaljaa, ne käyvät ikään kuin maailman historian. Tämän viimeisen ajan alusta loppuun. Sitten tulee kaksi sellaista hurjaa ja hurjaa lukua, 17 ja 18. Niissä luvuissa meille kuvataan, ei nyt vain tämä ihmiskunnan
Kriisi, joka huipentuu siis Jumalasta luopumisessa niin, että Jumalalla ei ole enää paikkaa. Ihminen kuvittelee, että hän rakentaa onnellisen maailman. Hän rakentaa sen paratiisin, joka kerran kadotettiin, niin hän rakentaa sen ilman Jumalaa. Tätä rakennelmaa Raamattu kutsuu suureksi Babyloniksi. Se Babylon on siis sellainen ihmisten luoma maailman järjestelmä, jossa ei ole paikkaa eikä tilaa Jumalalle. Ja tämä ihmisten luoma maailman järjestelmä, se niin kuin romahtaa omaan mahdottomuutensa. Se niin kuin juoksee itsensä läkähdyksiin tai niin kuin kattila, se kiehuu kuiviin. Mutta se mikä siinä on vielä toinen järkyttävä asia, että tämän Babylonin mukana sortuu, luhistuu, hajoaa myös se mitä Raamattu nimittää tällaisella sanalla kuin portto. Ymmärtääksemme sitä sanaa. Ilmestyskirja kuvaa seurakuntaa, Kristuksen seurakuntaa, naisena, vaimona. Ja sitten lopussa, kun seurakunta on valmis, se onkin morsian. Ja tämä morsian, tämä rouva, tämä vaimo on uskollinen yliälleensä, uskollinen Kristukselle. Kun ilmestyskirja kuvaa sitä seurakuntaa, joka pysyy uskollisena Herralleen, niin se kuvaa sitä kahteenkin otteeseen näillä sanoilla. He pitävät Jumalan käskyt ja Jeesuksen usko. 12.17. Katsotaan, miten se siellä on. Jotka pitävät Jumalan käskyt ja joilla on Jeesuksen todistus, sanotaan siinä näin. Miten siellä katsotaan 14. luvussa jae 12. Tässä on pyhien kärsivällisyys niiden, jotka pitävät Jumalan käskyt ja Jeesuksen uskoon. Siis kaksi asiaa. He pitävät Jumalan käskyt. Tästä taistellaan tänä päivänä. Me kristittyinä haluamme pitää Jumalan käskyt. Se ei tarkoita, että me täyttäisimme ne käskyt. Kukaan ei ole täyttänyt, vain yksi on täyttänyt. Mutta se, että me pidämme ne, tarkoittaa, että me emme luovu niistä. Me tunnustamme, että ne ovat oikeat ja hyvät. Ne ovat Jumalan meille antamat. Ne ovat voimassa. Ja mekin pyydämme kilvoitella elämässämme niiden mukaisesti. Ja toisekseen Jeesuksen uskon. Voitte olla varmat, että meidän aikamme kohtaa nyt senkin luopumuksen vielä, että onko Jeesus ainoa tie. Eikö kaikissa uskonnoissa pyritä niin kuin samaan? Ja jos vilpittömästi buddhalainen uskoo tai joku muu uskoo, niin mitä me olemme sanomaan, että meidän uskomme mukaan olisi parempi tai että hän ei pelastu. Niin me kristityt emme itse keksineet tätä. Jeesus sanoi, että hän on tie, totuus ja elämä, eikä ole isän luo muuta tietä kuin hänen kanssa. Emme me keksineet sitä. Meidän Herramme sanoi sen näin. Mitä muuta me osaisimme ja voisimme sanoa? Me voimme vain sanoa, että näin Herra sen sanoi. Ei ole muuta tietä isän luo. No niin, mutta siis tässä 17 ja 18 luvut kuvaavat meille luopiokirka, joka on saanut tämän nimen porto, joka siis ei ollut uskollinen Herrallensa, ei ollut uskollinen hänen sanallansa, ei pitänyt niitä Jumalan käskyjä ja hylkäsi Jeesuksen uskoa. Mutta samalla kun se teki näin, niin se ei enää täyttänytkään tehtävänsä. Sen tehtävä oli vaikuttaa tähän maailmaan, hapattaa tämä maailma evankeliumilla, olla suolana ja valona tässä maailmassa. Mutta koska se luopui sanasta ja Kristuksesta, se ei ollut enää suolana ja valona.
se ei enää muuttanut mitään. Päinvastoin tämä maailma täytti vaikutuksellaan sen kirkon. Ja jonakin päivänä Kristuksen kirkko tai Kristuksen nimeä kantava kirkko oli ihan samaa ja yhtä kuin tämä maailma sen ympärillä. Ja sitten tämä ilmestyskirja kuvaa, miten tämä portto, joka rakentaa tässä kolmen asian varaan. Ensinnäkin se saa valtansa kansalta, luku 17, ensimmäinen jae 15. Se tukeutuu maalliseen valtaan, luku 17, jakeet 9 ja 2. Ja sitten se liittoutuu myös rahan kanssa, luvussa 18, 11, 16. Se suuren Babylonin mukana, se sortuu, luhistuu omaan mahdottomuuteensa. No ei viitä siitä sen kauempaa. On käytetty ja annettu aikaa. No, nyt väli kyllä puhuu omasta puolesta. Katsotaan ihan vielä se, koska ei me nyt näihin näköalaihin voi jäädä, mutta kun me kysymme, kuinka meidän käy, niin me emme ihmettele sitä, mitä ympärillämme tapahtuu, koska nämä profeetalliset näyt ovat meille kertoneet, mitä tässä vanhassa maailmassa tapahtuu, mitä tapahtuu Kristuksen nimeä kantavassa kirkossa, joka ei ole uskollinen Herrallensa ja niin edelleen. Me voisimme poimia täältä semmoisia yksittäisiä kohtia. Ajatellaan esimerkiksi lukua 18, poimin sieltä yhden tällaisen jakeen, 22. Ei kuulla sinussa enää kanteleen soittajan ja laulajan, huilun ja tornen soittajan ääntä. Ei löydetä sinussa enää minkään ammatin taituria. Ei kuulla sinussa enää myllynjyriä. Ei loista sinussa ja niin edelleen. Ei kuulla huutoa yljälle ja morsiamelle. Ajattelkaa tämäkin asia täällä. Siis miten avioliitto murenee. Tuolta ei kuulla enää huutoa yljälle ja morsiamelle. Ei ole enää sellaista ylkä ja morsian ja häät. Kun kaikki on menetetty, kaikki on pilattu, kaikki on tuhottu. Näitä yksittäisiä kohtia voisimme täältä poimia. Tai me emme ihmettele, mitä tapahtuu maailmassamme ympärillämme, kun katsomme esimerkiksi luvun 22 ja 11. Vääryyden tekijä tehköön edelleen vääryyttä, joka on saastainen saastukoon edelleen. Ja joka on vanhurskas tehköön edelleen vanhurskautta, ja joka on pyhä pyhitty edelleen. Siis ikään kuin kuilu repeää ja kuilu syvenee näiden välillä. Vääryyden tekijä entistä rajummin, saastainen saastuu entistä rajummin. Ja toisaalta vanhuskas ja pyhä pyhittyvät ja niin edes. Siis ikään kuin tämä kuilu repeää, se syvenee. Ja se mikä on musta on entistä mustempaa ja toisaalta sitten sen rinnalla se mikä on valkoista on entistä valkoisempaa. Niin kuin tiedätte, kun pannaan mustaa ja valkoista vierekkäin ja rinnakkain. Raamatun kaksi ekaa lukua ja sitten Raamatun kaksi viimeistä lukua, niin jos luette ne joskus rinnakkain, ne ovat hyvin samanlaisia. Raamatun kaksi ekaa lukua kertovat Jumalan luomistyöstä. Kaikki oli sangen hyvää, kaunista ja hyvää Jumalan luomistyön jälkeen. Kolmas luku sitten pilaa sen, sen nimi on syntiin lankeemus ja se kertoo, miten synti tuli tähän maailmaan ihmisen. Syntiin lankeemus. Ja sen jälkeen sitten maailmamme on ollut epänormaalissa tilassa. Me olemme nyt tällaisessa epänormaalissa tilassa. Mutta ajatelkaa, miten tärkeää on, että se syntiin lankeemuskin, se on oikeasti historiassa tapahtunut. Se ei ole vain semmoinen vertauskuva, niin kuin semmoinen symbolinen. Koska mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa siis sitä, että meidän maailmamme ei oikeasti ole ollut tällainen aina kuin mitä se nyt on. Ei tässä maailmassa aina ole ollut kaikkea sellaista pahaa ja kurjaa, mitä tässä on, mitä se nyt on. Alussa Jumalan luomistyön jälkeen kaikki oli sangen hyvää, kaikki oli kaunista ja hyvää. Me olemme sanoneet sitä paratiisiksi, koska Raamattu sitä näin sanoi. Mutta se kadotettiin. Tuli tämä lankeemus
Ja nyt meidän maailmamme on epänormaalissa tilassa. Mutta miten hienoa ajatella, että tämä on nyt epänormaali tila. Näin ei ole ollut aina. Ja me kysymme, onko mahdollista, että jonakin hetkenä voitaisiin taas palata siihen normaaliin, mitä oli kerran. Ja siihen vastaavat meille ilmestyskirjan kaksi viimeistä lukua, jotka kertovat Jumalan uudesta luomisesta. Hän luo uuden taivaan ja uudet maat. Ja sitten siellä vanhurskaus asuu ja niin edelleen ja niin edelleen. Sitä ennen meille kuvataan vielä siinä viimeinen tuomiokin ja luvussa 20. Saatana heitetään tulijärveen. Jumala ratkaisee siis pahan ongelman. Paha poistetaan. Sen mukaan kaikki siihen liittyvät. Niiden nimi on Elämän kirjassa. Niille käy hyvin. Mutta sitten luku 21 ja 22 kertovat meille siitä Jumalan kansan tulevaisuudesta. Luther sanoi, että hänellä on kaksi suurta päivää. Toinen suuri päivä on tämä päivä, joka nyt on. Ja se toinen suuri päivä on se, Herran viimeinen päivä, se tuomiopäivä. Kaksi suurta päivää. Jumala sitten luo uudet taivaat ja uuden maan. Te siirtolaiset tiedätte, mitä uusi taivas ja uusi maa voi olla. Olettehan te kantaneet koti-ikävää matkassanne. Uusi liitto. Uusi liitto. Ajatelkaa, minkälainen valo loistaa meitä vastaan sieltä tulevaisuudesta käsin. Sieltä on se löytyneen kotimaan, ikuisesti löytyneen kotimaan, siinä soi semmoinen löytyneen kotimaan sävä. Meillä on taivaallinen isä, joka odottaa kaikkia lapsia kotiin. Kiitoksia jaksoit ja huljanne.